Hyvää päivää. Olen Ilma Palantainen, kansainvälinen ohjelmistointistatuspäällikkö ja tänään esitellään sitten suomalaisen koulun tällaisen Messukylän lukion tällaista teknologiaa ja suoraa opetusta ja sitten luokailua. Että sellainen olisi päivän aihe. Joo, sitten siirrytään tonne, missä tämä tutkimustyö pääasiassa tapahtuu. Eli siis menemme nyt tällaiseen tietokoneluokkaan. Ja nyt kun mennään tänne, niin jätetään kengät tänne ulkopuolelle. Tulkaa. Tässä on tietokone, keskusyksikkö, näyttö, näppäimistö ja eritoten hieno laserhiiri. Siinä ei ole sitä rullaa, näet. Pistetäänpä tämä tietokone nyt päälle, noin. Kyllä se ennen on toiminut. Siirrytään seuraavaan laitteeseen mennään. Tässä on nyt tällainen laserjetulostin. Aivan ehdotonta edistyksellistä teknologiaa. Eli tästä se menee päälle. Joo. Tästä taitaa nyt olla joku vika taasen. Ja kyllä täällä kaikki johdot on ainakin paikallansa, että paperiakin löytyy joka suunnasta. Ei se... No kyllä se normaalisti toimisi. Tässä on tulostusjälkeä. Aivan mahtavaa. Tuo ei ole tullut koneesta. Mutta josko nyt sitten siirtyisimme seuraavaan laitteeseen. Demon Vision 2000. Näin. Käynnistetäänpä sitten. Oiskohan tästä lamppu palannut? Josko siirryttäisiin seuraavaan laitteeseen taas. Viimeisimpänä tässä koulun elektroniikka-informaatio-jutussa on sitten kuitenkin tämä ikivanha ja kunnollinen ystävätaulu. Elikkä siis kuka vain osaa kirjoittaa suomalaisessa koulussa ja varsinkin opettajat. Kassas. Siis mikä tämän taulunkin täytyy sitten olla niin edistyksellistä teknologiaa, että se ei ota tavallista mustekynää vastaan. Sen ei pitänyt toimia! Se toimii sittenkin.
nakutelu. Joo, olkaa ihan hiljaa. Ja käy. Osa 6 276. Porkkanaraste aiheuttaa koostumuksellaan opiskelijoille ankaria tukehtumisefektejä. Nämä täytyy hoitaa asenteella. Iski!